Juvan muuma on 3 tilan yhteisnavetta, joka tuottaa luomumaitoa. Karjan hoidosta vastaamme minä, Heli Ahonen, ja mieheni Heikki Teittinen. Peltoviljelystä ja siihen liittyvistä paperitöistä vastaa Anssi Laamanen ja Kimmo Seppänen osallistuu kaikkiin näihin edellisiin. Nuorkarjalle on vinokuivikepohjainen kylmäpihatto. Peltoa on reilu 400 hehtaaria ja viljelyssä tähdätään rehuomavaraisuuteen. Viljelyssä on nurmen lisäksi viljaa, rypsiä ja hernettä. Muuma on osakkaana biokaasulaitoksessa, jonka kautta suurin osa lietelannasta kulkee. Muumassa lypsylehmiä on noin 120 plus nuorkarja, eli yhteensä noin 250 päätä. Lypsylehmät ovat verhoseinäpihatossa. Kaikki alle 3-kuukautiset vasikat ovat imettejä lehmillä. Kestokuivikepohjaiset ryhmäkarsinat toimivat myös poikimakarsinoina. Eläinten käsittelyissä ja laidunsiirroissa käytetään border collie ja paimenkoiria, joita Heikki kouluttaa. Tervetuloa Muumaahan!